Jesse, olen taas viimeisenä perillä. Ironhide! Jetfire! Muuntaudu! Selvä! Muuntaudu! Jetfire! Voimalinkki! Jetfire! Voimalinkki! Pois sieltä, Optimus Prime! Radimus, taistellaan Galvatron! Minä en tulla aikani jätteillä! Eikö oikein osu tänään? Älä viitsi, Galvatron. Olet aina pelkää puhetta. Katsotaan nyt, oletko sanojesi veroinen. Etkö tikä? Kyllä, on aika tuhota nuo tornit. Ohitappa minut ensin. Septikorstat saapuivat. Hankaudu, tämäpä pantaa nyt opetuksen. Nyt, iskikää suurimpiin torneihin! Täädätkää tarkkaan! Voi että kyllä! Et pääse karkuun! Voi kyllä pääse! Pakene, Kicker! Kiitti, Jetfire! Jäin velkaa! Sinä senkin! Hei kai pilannut suunnitelmiasi, Starscream! Tiedän miten suutut, kun et saa haluamaasi! Tuolla! Ammu tuota tornia tähdellä! Selvä! Uskomatonta, he tuhosivat tornin! Sixshot! Lisää tornin tehoja! En voi! Tornit räjähtelevät! Voiman lisääminen on liian vaarallista! Tee se! Hyödytön! Minä? Hyödytön? Niinkö? No sepä nähdään! Mitä tapahtuu? Tornin päästöt kasvavat. Mahdotonta! Minä tuhoan Optimuksen ja muut hylkiöt. Ruohoplaneetta! Kannattaisi pitää silmät auki! Typerys! Tiesin, ettei sinusta olisi vastusta! Mitä tapahtuu? Sixshot! Hiljennä tai tornit räjähtävät! Minä vain seurasin käsin. Se on niin, että sitä saa, mitä tilaa! Sekasikohan! Paikka räjähtää pian! Lähdetään ennen kuin paikka räjähtää! Kannatan esitystä! No selvä se poju! Sixshot, tee jotain ennen kuin kaikki tornit tuhoutuvat! Lähdetään mekin pois täältä! Mitä ihmettä sinä oikein teet, Sixshot? Minä vain tottelin käskyäsi. Yritin miellyttää sinua, oi suuri komentajani. Starscream! Keskeytä kaikki ja palaa heti tarkkaamoon! Häntä ei tule jättää sekunniksikaan yksin! Pelisi on ohi, Galvatron! Mikä sinua naurattaa? Säälittävä hölmö. Tilanne on tainnut muuttua, eikö vain, Rodimus? Mitä? Vilkaisehan Optimusta. Yli suuri johtajanne on siirtynyt Unicronin puolelle. Mitä tarkoitat naurettavaa? Ymmärrät kyllä pian. Me voimme jatkaa tästä, kun hän on poissa kuvasta. Muuntaudu! Cybertron näyttää pysähtyvän. Hienoa! Se pysähtyy! Vastaa, Optimus! Se pysähtyi. Optimus! Riittää jo! Planeetta pysähtyi!
hieno Optimus. Ilman sinua kaikki olisi jo ohi. Planeetta Cybertron pysähtyi! Mitä? Oletko varma? Mutta mitä Optimukselle tapahtui? Muistatteko, mitä Galvatron sanoi Rodimukselle? Hän sanoi, että Optimus on muka vaihtanut puolta! Mitä se tarkoittaa? Se kai selviää pian!